Heippa kaikille! Mä sain ihan mahtavan idean. Mulla on täällä tällainen vanha koirankoppi. Ja mä ajattelin, että miksi mä en vaikka kunnostais tätä kanojen kopiksi. Sehän olisi ihan mahtava idea. Tällainen IPC-kontti. Mulla on porakone. Saadaan kanalaan ovet auki. Tai semmonen tarhana laajennusovi auki. Se on porakoneella laitettu kiinni. Niin aloitetaan sillä, että mä otan tän täältä pois ja katsotaan miltä se näyttää. Tällainen. Sitten se on nyt. Tää kyllä pitää pestä. Ja imuroida. No ehkä mä pesen tän pelkästään, sitten tästä tulee hyvä. Mutta tästä tulee ihan mahdottoman hyvä kanatarhaan sellainen chillailupaikka. Nyt mä sain tän tällaiseksi. Ja tää pitää pestä. Mä varmaan sanoinkin se äsken. Mä pesen tämän ja sitten katsomme, miten me saamme sen tuonne tarhaan. Noniin. Nyt on pesty ulkopuolelta. Mä en pese, kun sadevesi hoitaa. Ulkopuolelta pesun kyllä. Sisäpuolelta aika. No kyllä siellä nyt vielä on, mutta ainakin suurin osa joista lähti. Sitten seuraavana vuorossa saada se tästä verkosta ton läpi tuonne. Sinne asti. Tässä saada. Katsotaan seuraavana, miten me saadaan nää irti. Porakone unohtui. Pitää hakea porakana. Porakone mukana. Eniten mua huolettaa tässä se, että mä en muista, että oliko tää täällä yhdellä kiinni. Oho. No sehän lähti, kun Annikki tähti. Miksi tää nyt? Oottakaa. No eipä se ollutkaan sitten yhdellä kiinni. Tämä olisi pitänyt. Tää on varmaan se vaikein. No ei. Tää on oikeastaan varmaan ehkä helpoin tehdä tämä. Tässä projektissa. Nyt vaan. Siis millä mä saan sen täältä? Nyt se on siellä. Sitten pitäisi päästä tästä seuraavasta ovesta. Nyt on tuo verkko kiinni tuossa. Sitten pitää mennä avaamaan tuo puuhökötys. No niin, nyt päästiin tarhan puolelle. Kannatti siellä huutaa pihalle. Nyt on puuhökötys avattu ja mä ajattelin, että se tulee tonne nurkkaan. Lähdetään roudaamaan. Siinä se nyt komeilee. Pitää vielä laittaa heinät sinne ja sit pitää tosta verkkoa laittaa. No verhotkin tähän pitää laittaa vielä. Jatketaan. Noniin. Nyt on parempi. Tää ei oo mikään ihan puhdas tämä kyllä. Tämä on vielä näkyy tollasia likajuttuja, mutta ei se kanoja haittaa ollenkaan. Pääasia, että niillä on tällainen sääsuoja myös täällä. Tämmönen varjo, minne ne voi mennä chillailemaan. Aina sitten jos tulee kuuma, niin on tämmönen chillailupaikka. Mä mietin vielä sellaista kattotuuletinta tonne. Semmosia niitä USB-C. Sitten yritän tässä nyt laittaa
tonne oljet vielä laitan ja laitan sitten tämän väliseinän tähän. Tai sitten mä pidän niin, että mä en laita väliseinää ollenkaan. Joo, voisi olla jopa parempi. Niin ne saa vapaasti mennä. Lylittää. Niin, mä laitan sen väliseinän sitten tonne tohon yhdeksi seinäksi. Jatketaan. Nyt on seinä laitettu paikoilleen. Kannattaa alkaa pikkuhiljaa siistiytyä. Seuraavaksi mä laitan tuollaisen seinämän vielä yhteen kohtaan ja sitten mä haen oljet tuonne ja näette lopputuloksen tuonne, siis haen oljet. Mut kiitti kun katsoitte, mä teen shorts-videon vielä siitä, että mitä kannattaa sanoa tuohon ja näytetään siitä, millaiselta se on oljissa. Kiitti kun katsoitte, moi moi!